Olen Vokko Lahtinen, toimin alttoviolistina tällä festivaalilla, soitan 2 kamarimusiikkiteoksessa sekä festivaaliorkesterissa. Ja minusta paras ruoka maailmassa on pizza. Eli siis uudella musiikilla ja noin kaikella semmoisella ihan tuoreen modernilla taiteella on mulle sinänsä hirveän tärkeä merkitys, että mä aistin ja muodostan siitä mielipiteeni täysin pohjautuen johonkin primitiiviseen tunteeseen, minkä se herättää. Mä nautin siinä eniten siitä, että mä en yleensä osaa sitä hirveästi analysoida. Enkä ole siinä mielessä oppinut mitään tapoja pitää toista automaattisesti parempana kuin jotain muuta. Tietysti mitä enemmän pääsee itse soittamaan modernia musiikkia, niin ja pääsee ehkä tai analysoi ja lukee musiikkia ja tutustuu siihen enemmän, niin oppii hahmottamaan, että mitkä on tapoja onnistua. Esimerkiksi kun kirjoitetaan musiikkia. Ja myöskin, että mitä on kiva soittaa, mikä on haastavampaa. Mutta myöskin uudessa musiikissa ja sen soittamisessa parasta on sellainen ennalta arvaamattomuus, että vaikka joku kappale saattaa tuntua ihan semmoiselta surkealta suolta, niin siitä saattaakin muodostua prosessin edetessä ihan timantti. Se on loistava elementti uudessa musiikissa ja uudessa tuotannossa, että mikä tahansa soitin voi ottaa johtajan roolin. Tai olla 2 tahtia taustalla, 2 tahtia vastuussa. On paljon tasa-arvoisempaa ja on myöskin hyvin mielenkiintoista, että minkälaisia erilaisia soppia erilaiset soittimet pystyy saamaan aikaan. No ehkä usein uudessa ja tuntemattomassa musiikissa meidän hahmotuskyky on vielä niin rajallinen, että muusikon roolissa täsmällisyys ja se, että oman asian pystyy suorittamaan tismalleen halutulla tavalla, on paljon tärkeämpää kuin mitä taas tulee kapellimestarille, jonka on pidettävä kaikki langat kasassa ja joka ei välttämättä tietysti syytä olisi kuulla ja hahmottaa kaikki ja pystyä kontrolloimaan kaikkea, mutta se ei yleensä käytännössä ole mahdollista, etenkään tämmöisissä rykäyksissä, kun soittaa 100 erilaista biisiä. Niin on tärkeää, että soittajat on tarkkoja siinä, mitä ne tekee ja tekee sillä tavalla kapellimestarin työstä helpompaa. No, oikeastaan tämä Tampereen yhdistys on tuonut loistavan vastuksen Helsingin keskeisyyteen ja koko tunnelma, mikä täällä festivaalilla ja näissä kuvioissa vallitsee, semmoinen letkeys ja toisaalta semmoinen tahto toimia ja tehdä, niin on erittäin tervetullutta. Ja luo myöskin tosi kovan vastuksen Helsingin kuvioille. Ja siltä osin tuntuu, että Helsingin keskeisyys ehkä näkyy vaan siellä Helsingin keskellä. Ja ehkä nimenomaan pääkaupunkiseudulla vain vaikuttavat, ei älyäkään kuinka paljon sitä kaikkea muualla Suomessa tapahtuukaan.